No niin, hommat viedään Nextille levelille ja käydään hakemaan tuolta Kaukosen mekaanikolta toi Wintersin perä, joka on Rintasen Juhalta lainassa, kun niissä toimituksissa nyt on vähän kestänyt, niin Rintasen Juha lainasi ensin perän Kaukoselle ja Kaukosen mekaanikko tuo sen nyt tänne Vantaalle, niin me saadaan soviteltua sitä tonne Skyllen tai Silvian perään. Mä en vielä tiedä kumpaa se tulee, mutta käydään hakemaan se tuolta Lasselta. Siellähän se Lasse on meitä odottaa. Huomenta. Huomenta. Minkäslainen myötätkä sulla on meille kyydissä? No, mä nyt kyllä kattanut, mitä se Ville pakkaset, onko se joulukinkku vai? Tämmöisellä pikkuautolla tulee meidän toimitus. No niin. Mutta jos mä yhtään Ville tunnen, niin ei se kinkusta malttaisi luopua. Painaa se paljon. Elikkä te saitte soviteltu sinne kiinnikkeet. Se tuli sinne istosti paikolle. Kauas teillä meni siinä? No, kahtena päivänä 6 tuntia. No meidän videolla tekee sitten, että se ei kyllä, sen mä tiedän, että 6 tuntia se ei kyllä mene sinne. Mutta elikkä se on Winters ja tää on Rintasen Juhalta nyt lainassa, kun meidän Wintersit on siellä Rapakon toisella puolella. Ratakohtaiset välitykset se on tällä tehty. Kyllä me jo salaa laskettu, että millä rintana on ainoa Lapualla kärjessä. Näin tää homma toimii. Joo. Tää on ihan hieno yhteisö, kun tälleen, tää on yhdeltä kilpakumppanilta ja sitten tulee toiselle kilpakumppanille. Ja no mä sen perjantaina, ei kun toi viime torstai-illalla otin Rintaselta Hämeenlinnasta joukkoon. Tää on nähnyt maailmaa tää perä. Joo. Edes takas. Hei, kiitoksia, kun toit sen tänne meille. Ja kyllä. Me pistetään taas se sitten sovitukseen seuraavaan. No niin, kiitoksia. Hyvä. Ja kiitoksia vaan Rintaselle, että saadaan se lainaa. Ja kiitoksia Kaukoselle, että toimitti sen Lassen kautta meille. Ja nyt ei muuta kuin sovittelemaan, että vielä kun päättää sitä kumpaa autoa se sovittaa. Skylleä vai Silviaa. No. Jonnekin se tulee, mutta se selviää sitten aikanaan. Siis mä en oikeasti tiedä, että mihin se tulee, mutta johonkin se tulee. Pysykää kanavalla, niin sitten se selvii. Ja hei, kiitos Lasse. Erityiskiitos myös sulle. Tähän sellainen kivisakset paperi, että kumpi saa Wintersin. Kolmesta poikki. Kolmesta poikki. Ootas vähän. Paljon tuollainen Wintersin maksaa? Ja kai se 4 kilon paikkeilla, mutta kokonaisuus saattaa olla semmoinen niinku... Kokonaisuus on varmaan 5-6 kiloa. Mä voisit sanoa tupla tai kuitti. Noniin, äänytteen. Ootas mitä? Noniin, muistatko mitä pelataan? No. Kivi, sakset, paperi. No, kivi, sakset, paperi. Kivi, sakset, paperi. Noniin. Se on Silviassa. Oi vittu. Näin se ratkesi. Hirveä määrä hommaa. Millä sitä ratkaisitte tän? Meni vielä ekal purkki. Joo, tuli just pelattu tommonen 5 kilon kivisakset paperipeli. KSP:llä ratkaistiin tää homma. Makke voitti, se sai sen perä. Mä en osannut päättää, niin me oltiin äsken kivipaperisakset. Huomenna ei ole vielä kisa. Voisi olla sekin tilanne, että huomenna on kisa ja meiltä ei niistä kartaa. Hello. Siinä on. Rautaa. Ei muuta kuin asentelemaan. Näytä minkälainen osa se on. Tää on tollaan harmaa metallinen pala. Näytä minkä muotoinen osa se on. Wow, jänskää. Ja sitten täällä on kylkeä tulee noin. Neliöt.
Sehän tuossa on mitään spesiaalia. Isoin duuni on vasta edessä. Se on saada tää kokonaan kiiltäväksi. Miten päin nää tulee? No sä just katsot sitä videoa, hei. Siinä videossa oli se ohje. Paksuuden on alaspäin. Eli ne eteenpäin. No kyllä mä sen tiedät se eteenpäin, mut kummin päin. Näin päin, näin päin. Näin päin, näin päin. Aivan. Niin, noin on erinäköiset noin. Kai se on meidän valittavissa. Mä luulen, että paksuudella on alaspäin. Joo, mäkin luulen. En tiedä. Mun mielestä se sanoi siinä yhdessä ääniviestissä, että siinä oli lisempää toiseen suuntaan. Niin. No tällaista ei tarvi nostaa niin pituun ylös. No ei sillä ole väliä tässä kohtaa vielä. Katsotaan se. Joo. Otetaanko toi äskenen uusiksi? Stop! Siinä se nuo. Taputa nyt niitä käsiä, niin päästään syömään. Tajut sä, että me ei jaksa tämän rakentaa. Taputa niitä sun käsiin, niin tää edistyy. Joka syömään ihan niin. Sama, mutta päästään syömään. Joka kerta, kun taputtaa käsiin, niin päästään eteenpäin. No niin, taputa. Mut, ja Nikol on nälkä ja sä haluat, että tää olisi valmis. No niin. Tää on valmis. No, taputa. Okei, no niin, mä taputan. Nyt se on kiinni. Ei sun kun taputtaa käsiä vaan. Ja sulla on edelleen nälkä. Pian pitäisi taputella enemmän, että se valmistuisi, päästäis kohta syömään. Siinä on Jigi. Ei taivu kelkka, kun leikataan tosta pois. Ja nyt katsotaan vaan keskikohta. Keskilinja tolle perälle ja leikataan tämä tästä pois. Vähän sovitellaan. Joo, vähän voi katsoa. Joo. Eli siinä on perän etupää leikkuu tehty kiinnityspistettä varten ja tämähän menee tänne ihan niinku vanhaa 64 peli. The game cartridges fit into the console very well. Sormia kun napsauttaa, niin se on siellä. Tehdään vaan muutama loppuhitsaus tohon. Niin hitsataan siis loppuun asti tämän. Pysyy kiinni. Zellatti.
niin, äsken hitsattiin ja niin ne on kiinnikkeen hitsattu kiinni. Eipä nyt siinä välissä tullut kuvattua, kun ihan lyötiin vaan perä kiinni tuohon kelkkaan. Ja, se on nyt siellä, se on harmi, että GoPro ei valaise tätä yhtään sen paremmin. No en mä nyt saa kuvattua tätä. Niin kuin kuvaa huomenna vähän paremmin. Mut se on sellainen, tonne tuli tuollaan pottaluukku. Pikku makkauksia. Mitä tätä nyt enempää esittelee? Kaikki tietää mitä tää tehdään. Morjesta. Käydään katsoa mitä jätkät on tehnyt. Ja miten uskallaan? Kyllä uskaltaa. Käydään katsoa peremmän. Noniin. Täällähän on koko ryhmä. Näytäs mitä te olette tehnyt täällä. Silloin kun sitä kameraa ei ollut, niin... Olihan meillä kamera. No, näyttäkää. Kuvattiin GoProta. Noniin, näyttäkää. Silleen niin kuin kaikki OG-rakentajat yleensäkin tekijät, GoProlla kuvataan kaikki. Se on nyt niin kuin valmis vai? Valmis. Voit lähteä ajaa. Sinä. Ei puutu kuin loput. Jes. Ei se ole aika mikään. Ei ollut, joku puoli tuntia meni. Pohjaa. Tää on mukana homma. Tää niinku... Siellä kun jätket rakentaa Silviaa, niin me tässä Samin kanssa mietitään ensi vuoden myyntituotteita. Ja nyt Samihan tossa keksi, että me tehdään tommonen musta, mikä se on, bulkkiteepaita. Elikkä tilataan paljon yhtä paitaa ja tässä mietitään sitä, että minkälaista liiketoimintasuunnitelmaa me tehdään ensi vuodelle. Ja nyt meillä tulee yksi semmoinen paita, mitä tilataan seuraavaksi. Ja se on kyseinen tuote ja tätä me saadaan varmaan tonne kesän. Saadaanko jo keväällä myyntiin? No riippuu vähän toiminnan tasosta, mutta tavoite olisi vähintään toukokuun lopussa olla. Eli siellä tulee meidän tämän kauden ensimmäinen T-paita tulee olemaan tällä. Ja... En tiedä, pitäisikö tuot putkeen koittaa vähän lämmittää kohdalla. Tää on tätä nyrkkipajatouhua. Tää on. Nää on niinku jokkishommia. No eiks tää on vähän niinku uusi jokkis tää drifting? Joo, jokkiskeet. Sit koet tuolta mun persettä. Mikä tästä tulee? Ei vielä välttämättä pitää. Mut ois tarkoitus tuolla... Tuki tonne takakelkkaan. Takakelkan tuki. Ja nyt siihen tulee mennä hieno kaara. Tästä sitten leikataan siihen sopiva. Mitä? Onko tää turvakaaraputki? Joo. Pitäis kestää. Kestää. Kato, tulee nätistä. Volvon turvakaarista nää putket. Jouni uhraa nyt ihan niinku... Me saadaan ylemmäksi sitä, niin täältä pääsee pyssyllä sit suoraan. Niin. Sen takia se tehdään tälle yläviistoon. Joo, mutta täällä ei kato tää kulma pois. Niin, mutta siis tossa on regulaattori, tai siirtopumppu on niinku... Tässä näin menee. Se nousee vähän ylöspäin. No, samassa suhteessa mitä tankki, kun se ei voi nousta olla tankin ulkoa yhtään. Sitten kun piti mennä hitsauttaa näitä hiukkoja. Me vauhtiin taas. Ateria on hyvä. Kärin ateria on hyvä. Mikä pikkuhäkki? Pikkuhän ateria ja joku pieni koski siihen. Ei kasi. Kaikki. Stop! Jop. Kiitos. Paikka on teidän. Se oli irti jo. Ihan vähän. Vittu kaatuu koko auto. Noniin, älä. Tuo niin tuusti pilaa tässä. Uudet jarrulevytkin tarvii. No on ihan ruosteissa. Mistä se sellaista? Olisiko se Arlenilta? Mitäs me ollaan sinne synnytetty?
Harkarup. Herran aika, siellähän on hitsaussau. Sehän kävi nätistä. Onko meillä perä siinä kunnossa, voidaan palauttaa Rintaselle toi mörikkä? Oh. Minkälaisia mittoja sieltä nyt löytyy? Noille vetareille, mitä... Eiks me pitää nyt vetareille tähän jatkoa? No siis... Neljä sormea. Neljä sormea, näytä. Eli neljän sormen käppi on siinä. No tosta... vähän joo, mulla on yksi sormi vino, niin se heittää. Eikö sulla mennyt rikki nää sormet? No tää, nää kaikki on poikki. Ota sille ehjällä kädellä. Ehjän käden mitta. No, tässä on kierrot sormet. No, otetaan sille se. Neljä. Neljä kierron sormia. Joo, et se, joka mennään sinne hakemaan limppua, niin sanoit. Joo, Makke, sun on vähän niinku tultava mukaan. Joo, mutta niinkö. Apukoskin puoli on 2.5 senttiä. Kiitos Juhalle, kiitos. Kiitos Juhalle peränlainasta. Jouni sai hitsattua sen siihen ja Makke sen siihen. Ehkä sun avuille on sama. Kiitos Susanna peränlainasta. Oli tosi hyvä. Ei mitään. Tuun se onneksi leikkaa pois. Tästä ei taas saa mitään materiaalia, mutta tota niin. Kiitti jätkät, kun saitte tän tällaiseen mallille ja kiitti Juhalle, kun sai tän tänne lainattua ja nyt mä otan sen tosta varmaan mukaan tonne injektorille ja vien sen sinne. Otetaan se pois siitä. Se on hieno. Tiinikki, että tuli. Tähän tässä nyt ihan hirveen kauheasti mennä. Hieno se on. Hieno se on. Ottakaa meidän oista mallia. Näistä näin. Laittaa muuten varmaan auto. Joo, mä tulin tähän näin tälleen, että nyt nostetaan, niin Niko nostaa kameran. No, että onko? Tääkin pitää ottaa tää homma. Onko se tääkin on tehtävä? Joo. Ei, ei, tää ei ole. Miksi ette nosta tota perää? Häh? Onks toi kevyempi kuin perä vai? Miksi te teette sen näin? Pidä se vittu tapaa! Me voidaan nyt käydä tässä suoraan ympäri siihen päälle, kun sun pitää hitsata se pohjapuolelle. Niin, mutta kun otetaan toi perä, niin se Niko ei pääse kotiin ennen kuin toi perä on otettu pois tuon. No ei se 30 kiloa enempää paino. Varmaan ainakin 15. Aina kun Keijo nostaa. Niin. No niin. Tää vee tuolta kuvat. Pitää soittaa vittu. Hei! Vittu soitti 112. No niin. Ihan hyvä, se varmaan soittaa. Ehkä paras alusta nostaa. Aloitahan mitä se nousi. Oliko se selkä, joka naksahti? Sieltä se lähti. Sieltä se lähti. Tämä on vähän vaikea asentaa se on. Pitäisikö olla perä? Perä. Tuosta on kysymys. Joo. Palataan vain. 43,3 kiloa. Ei oikeasti. 43,3 kiloa. Jaloilla. No, miten mä sitä jaloilla tästä nostaa? Älä nostaa, se on huono nostaa. Se on pakko nostaa. Tästä voi astua siihen lavalle. Mikä? No, 5 000 nostaa. No, 40 kiloa näitä vain. Aika kevyesti nousi muuten 40 kiloa, jos se on 40 kiloa. Joo, sitä on käyty. Sitä on käyty puntilla. Sä lämmittelit jo äsken, kat. 43 tai 34, jompikumpi. Kuule Markku, kerro nyt mitä täällä on nyt oikeesti tapahtunut, koska mä en tiedä, että Jounin kanssa nyt jotain säätänyt ja meikäläinen on tuossa yläkerrassa ja tänne on tullut jotain peltiä, niin mitä te olette tehnyt täällä? Räjähti väripatruuna tuolla pohjassa. No kato, punainen oli muuta patruunan väri. Siis homman nimi on niin, että mä oon nyt 2 kuukautta, eiku, te ootte tehnyt vaan mitä? Viikon verran. Viikon. Mä oon tehnyt tuolla ylhäällä YouTube-videoita ja käynyt tässä jotain kuvailee.
Mut mä en yhtään tiedä, että minkä takia täällä on hitsailtu ja mitä tässä on tehty. Niin voit sä Makke kertoa mulle, että mitä te olette tehnyt ja minkä takia te olette tehnyt? Mä voitin Nikon ristinollus. Ei kun käsi... Mikä sä tää? Kivisakset paperissa. Voitit. Joo. Ja siitähän tää lähti. Valitettavasti kai. Joo. Toinen joku olisi innoissaan. Olen minäkin innoissa. Noniin, sinne on tullut laajaa. Miten näkyy laaja. Se, mutta innoisuus on... No vähän näkyy, jos on niin. Oikeuskulmasta. Sitten ollaan me kuvattu jo, että miksi. Mutta, tai niin kuin välivaihe. Siis miksi? No sinne tulee Winterssi. Sen niin. Mä tiedän, että sinne tulee Winterssi. Ja nyt varmaan katsojatkin tietää, että sinne tulee Winterssi. Mut... Niin, jos se on tullut selväksi vielä tässä vaiheessa, niin kannattaa seuraa vähän tarkemmin. Saa mennä nukkumaan. Mutta minkä takia tuolla on tätä peltiä tullut lisää? Tää on uusi kontin pohja. Miksi? Okei, se nousee se Winterssi ylös sieltä. Okei. Mut minkä takia tässä... näihin piti kajota? Mitä kaikkea te olette nyt tehnyt? Mä en saa oikein irti just mitään. Tää tehdään reikä. Winters nousi ylös. Joo. Ja sit oli reikä, ja me korjattiin reikä. Tehtiin uusi kontin pohja. Joo. Tankki tulee tähän. Tankin jalat on täällä. Joo. Jep. Ja silleen. Tuliko siinä mitään esteitä sitten, kun se nousi se tankki ylöspäin, niin pitikö siinä ajatella jotain muuta sitten, kun se vaan, että se nostaa ylöspäin? No aika paljonkin. No mitä te esimerkiksi teitä? Sitä, että se paino nousi ylöspäin 7 senttiä. No niin. No sä et pääse tästä ajatuksesta kyllä yli yhtään, sen mä oon huomannut. Tämä on kyllä kuullut, että 7 senttiä nousi, niin vaan 6. 6-7, ihan sama. 6-7, joo. Niin, en pääse yli sen faktan yli. Fiksu lause, mutta en pääse yli siitä, että bensatankki nousi 6 senttiä korkeammalle, koska nyt se paino on 6 senttiä korkeammalle. Okei, eletään sen asian kanssa, mutta mitä siellä tuli sitten niinku vastaan? Tuliko siellä mitään vastaan? Kulvakaari. No se on huono juttu. Tuon bensatankilla on sama ongelma kuin mulla on mun pään kanssa. Okei. Hakkaa päät turvakaareen. Elika. Voin samaistua tähän. Joo. Eli siinä oli jotain liittimiä, mitkä sitten... No siinä oli kaikkea turhaa, niin... Huohottimen paikka on nytten tässä. Ja takaa turvakaaren rauta tulee jokin. Se stoppaa tähän, jos on nippa. Niin mä ajattelin, että mä siirrän sen tohon. Nää muuten pitää olla isommat. By the way. Yhtä koko isommat. Joo, ei. Kyllä. Siitä oli puhetta, kyllä. Sitten tarvitaan myös isompi siirtopumppu. Itse asiassa nämä on ihan ok tällaisenakin. Niin, tiedät sä miksi nämä on ihan ok? Koska se siirtopumppu pysyy samanlaisena. Joo, mitä tulee siirtopumpun jälkeen? No sieltä tulee se varsinainen pumppu. Tai keräjä säiliö. Kyllä. Ja sitten sieltä tulee se niin kuin paluu tuolta ja sitten siitä on vasta se imu ja näin. Niin. Eli täältä. Mä nauras siellä. Täältä lähtee linja siirtopumpulle. Kyllä, näin se menee. Joka täyttää... Keräjäsäiliö, kyllä. Joo. Mm-hmm. Ja keräjäsäiliöstä meillä tulee se iso jättimäinen linja. Jep. Ja koska meillä on niin iso keräjäsäiliö, niin meidän ei tarvii päivittää näitä isommaksi. Kyllä, se on just näin. Se on laskettu. Se on hyvin sanottu. Tosi hyvin sanottu. Se on laskettu, että se ei kerkeä tyhjenee, vaikka vetää suoraan. Jos se on pokeri. Koht kuuluu semmonen hihihihihihihto. Jos se on pokeri, ei pidä katsojienkaan pokeri. Tehdään faktaohjelmaa nyt tästä. Mm. No niin. Eli tää on nyt tässä. Niin, se on laskettu, että se kerää säännön ja menee tyhjä. Se, siinä se. No niin. Tiedätkö, mitä tämän jätkän lopettaa tuon nauramisen? Alkaa lyömään summia tiskiin, mitä tarvii vielä laittaa lisää. Mennään seuraavaan aiheeseen. Mennään seuraavaan aiheeseen. Niin. Miten sä olet hoide? Mikä oli? Joo, oikein puhuta siitä. Mut mites nää, pitääkö nää tehdä yleensä tätä järjestelmää? Mä teen uudet. Okay. Mä haan huomenna maalia, tähän konttiin. Minkä väristä? Sama väri. Hyvä idea. Ja sitten mä haen tätä, taivutetaan uudet kiinnikkeet. Nytkin tykkäs ihan samalta. Sitten vähän pultit. Ai. Huomaa, että teet alkaa vasta väsyttää, mutta mua on väsyttänyt kohta 5 vuotta. Ei se on kuin 2 vuotta.
ei oo vielä mitään. Joo. Ei mitään. Näin. 4 tunnin päästä nukkumaan sitten. Joo. Miksei Motonetti ole 247? Niin ei tarvis mennä välis nukkuun ja odottaa, että se aukee. Vois vaan mennä hakemaan lisää tavaroita tehdä. Hyvä, että, se on ihan hyvä, että sinäkin nukut, niin tulee noin roiku, noin silmäalusta. Ei ole. Mä pitäis kohan Liptonias pois, soriks? Meillä on kiire. Mitäs kohan Liptonia sponsoriksi? Ai teetä? Ei kun näitä pusseja voidaan mainostaa. Tee pussi. Voitais mainostaa nyt sun pusseja. Liptonin pussit. Äijä itkee. Todellakin. Sun silmät on ihan tulipuussa. No älä viitti. Jätkä oli Pekalpela pleikka. Joo, sama satosen. Joo. Riitä. On meillä oma uimahalla, se meni Gloria vettä sinne. Hei. Hieno homma, tää on nyt tässä. Se on nyt siinä. Lähetäänkö me kotiin? Kiitti kun katsoit tän videon ja paino peukku ylös ja tilaa kanava ja kommentoi alas, paljon sait selvää tästä. Joo, taksomykkät, hei doh.